On kautta aikojen käyttänyt huumaavia aineita kivun lievitykseen tai mielihyvän saamiseen. Vaikutus tapahtuu aivoissa, oli sitten kyseessä alkoholi, kokaiini tai morfiini. Nykybiologian avulla osataan selittää huumaavien aineiden vaikutusta ja niiden tutkimus antaa puolestaan uutta tietoa aivojen toiminnasta. Kannabis on maailman käytetyin huume. Yllättäen siitä on tullut aivotutkijoille oiva apuväline ja kallisarvoinen työkalu. Himalajan rinteiltä kotoisin olevaa kannabis sativaa eli hamppua on tuhansia vuosia käytetty seremoniallisena yrttinä ja lääkkeenä. Kannabiksen suurin tuottajamaa on Marokko, 2300 tonnin vuosituotannollaan. Kannabista poltetaan joko lehdistä kuivatettuna marihuanana tai pihkasta valmistettuna hasiksena. Kif on hampun siitepölyä, jota Marokossa valmistetaan perinteisen hakkausmenetelmän avulla. Kannabiksella on 160 miljoonaa käyttäjää. Se on maailman levinnein laiton huume. Kannabiksen avulla tutkijat ovat kuitenkin löytäneet aivojen toimintaan vaikuttavan järjestelmän, jonka olemassaoloa ei muutama vuosi sitten osattu edes epäillä. We know much more now than we did 10 years ago naturally, but I think we still are missing some of the major points. I cannot estimate. I cannot make a percent estimate. I can tell you that we are now with the cannabinoid world, where we were maybe 30 years ago with analogous transmitters like serotonin or dopamine. We are at a wonderful point where we are beginning to really appreciate how important this system is. I'm getting excited about its importance, but we really don't fully comprehend the system. Huumaavien aineiden vaikutusta ei olisi pystytty tutkimaan ilman laboratoriorottia ja hiiriä. Niiden geenit ovat pitkälti samat kuin ihmisen, joten huumeet sekoittavat myös niiden aivot. Ihmiskunta on paljon velkaa näille eläimille. Kokeissa rottia huumataan, niiden geenejä käsitellään ja pilkotaan. Koe-eläinten reaktioita verrataan kontrolliryhmän normaaleihin yksilöihin. Kannabis ja muut huumeet toimivat vaikuttamalla aivojen viestintäjärjestelmään. Ihmisen aivoissa käy lakkaamaton tietojen vaihto ja vertailu. Aivojen toiminta edellyttää miljardien hermosolujen eli neuronien jatkuvaa yhteyttä toisiinsa. Neuronit lähettävät toisilleen tietoa kemiallisten viestinviejien välittäjäaineiden avulla. Oli sitten kyse kivun tai mielihyvän tunteesta, välittäjäaineet säätelevät herkkää tasapainoa, josta riippuu ihmisen koko elimistön toiminta. Neuronit liittyvät toisiinsa synapsien välityksellä, ja synapsiraossa käy kuhina, kun välittäjäaineet siirtyvät hermosolusta toiseen. Informaatiota sisältävä välittäjäaine sitoutuu sille sopivaan reseptoriin. 1990-luvun alussa tutkijat huomasivat, että kannabis kiinnittyy eräisiin näistä reseptoreista.
Toisin sanoen ihmisen aivot valmistavat kannabista muistuttavia molekyylejä, endokannabinoideja. Nämä molekyylit ja niiden reseptorit muodostavat endogeenisen eli elimistön oman kannabinoidijärjestelmän. Depuis 80, on connaît qu'en effet, il y a des récepteurs spécifiques. Ça veut dire notre cerveau, notre organisme est préparé pour recevoir ces molécules, pour recevoir les cannabinoïdes. Si notre organisme a des récepteurs, des protéines spécifiques pour fixer ces cannabinoïdes, c'est pas pour sentir les effets des hachis ou de la marijuana, non. C'est parce qu'on a aussi tout un système cannabinoïde endogène. Pour avoir une idée de l'importance des systèmes cannabinoïdes endogènes, je crois qu'il faudrait tout d'abord remarquer que la quantité de récepteurs cannabinoïdes, c'est beaucoup plus important que la quantité de récepteurs pour n'importe quel autre neurotransmetteur classique. Näiden reseptorien määrä on yllättänyt tutkijat. Joillakin aivoalueilla niitä on peräti 12 kertaa enemmän kuin dopamiinin reseptoreja. I think it is clear that the cannabinoid system serves a major function in the brain, a function which we didn't suspect at all even 5 years ago. Tämä järjestelmä vaikuttaa erityisesti liikkeiden koordinointia ohjaavien pikkuaivojen alueella ja aivorungossa, joka säätelee kehon perustoimintoja. Sekä aivojuovion, hippokampuksen ja mantelitumakkeen alueella, joiden hallinnassa ovat refleksiliikkeet, muisti ja pelon tunteet. Kun kannabinoidireseptorit oli löydetty, tutkijat ryhtyivät ottamaan selvää kannabista muistuttavista molekyyleistä, joita elimistömme tuottaa. Alue, jota alettiin tutkia, oli aivojen todellinen terra incognita, tuntematon maa. Vuonna 1992 tutkijoiden onnistui eristää ensimmäinen endokannabinoidi, anandamidi. Sen nimi tulee sanskriitin sanasta ananda, joka tarkoittaa onnea. Tähän mennessä endokannabinoideja on löytynyt 4, mutta niitä saattaa olla kaikkiaan 10. Endokannabinoidien löytyminen vasta nyt saattaa selittyä sillä, ettei niitä ole osattu etsiä. Tutkijat ovat jäljittäneet klassisia välittäjäaineita, joita kannabinoidit eivät muistuta lainkaan. Esimerkiksi dopamiini odottaa neuronissa toimintakäskyä ja vapauduttuaan synapsissa kiinnittyy seuraavan hermosolun reseptoreihin. Kannabinoideja ei ole samalla tavoin valmiina. Kun aivot tarvitsevat kannabinoideja, ne syntyvät hermosolujen pinnalla olevasta rasvasta. Sitten ne siirtyvät synapsiin ja voivat aktivoida reseptorinsa missä tahansa hermosolussa. Neurofarmakologi Jean-Paul Tessin on pitkään tutkinut kannabiksen keskeistä psykoaktiivista komponenttia delta-9-tetrahydrokannabinolia eli THC:tä. On peut dire que les humains, dans leur cerveau, fabriquent des molécules qui sont voisines des drogues. Quelle est la différence entre les drogues venant de l'extérieur et les drogues venant de l'intérieur? Bien, en fait, une des grandes différences, c'est la quantité. C'est-à-dire que la quantité de produits que vous prenez avec le tétrahydrocannabinol ou l'opium n'a aucune commune mesure avec ce qui est libéré dans le cerveau. Ça, c'est le premier niveau. Et puis le deuxième niveau, c'est la localisation. C'est-à-dire que les produits en question, dans le cerveau, ne sont libérés qu'à un endroit extrêmement précis, au niveau de la synapse et au niveau d'une zone qui a une dimension infiniment petite. Alors que lorsque vous le prenez, que vous l'ingérez, l'ensemble du cerveau est pris par le produit. Et donc tous les sites sont simultanément stimulés. Eso es muito louco. Só. Isso aí.
Pode crer. La seule chose qui va faire les pétards, c'est induire une activation du système